Den här gången ska vi ta reda på hur lång tid det har gått mellan två olika datum. Här har jag första steget på månen, 16.7, och idag har vi 15.10.2014. Om jag vill ha år i decimalform så gör jag på följande sätt. Jag lika med vuosi osa, year fraction, och då ska den ha startdatumet, semikolon, slutdatumet. Och 45,247 år. Vill jag ha det i dagar skriver jag päivät, days, dagar. Och då har vi slutdatum och startdatum. Och då får vi fram 16.527 dagar. Vill vi att det här ska uppdateras och att dagens datum skrivs in automatiskt, så skriver vi nytt, now eller nu, beroende på språket. Tällä kertaa haluamme tietää, kuinka monta päivää, kuinka pitkä aika on kahden eri päivämäärän välissä. Aloitamme tästä Neil Armstrongin ensimmäisestä kuun kävelystä 16.7.69. Tänään on 15. päivä lokakuuta. Jos en halua kirjoittaa tätä manuaalisesti, voin antaa tälle funktion. Eli nyt ja sulkeisiin. Ja tämä antaa suoraan tämän päivän päivämäärän. Jos haluan tietää, kuinka monta vuotta desimaaliarvo, jos haluan tietää desimaaliarvoissa kuinka monta vuotta, kirjoitan vuosi, piste osa, aloituspäivä, puolipiste, lopetuspäivä. Ja tulokseksi 45 ja risat. Jos haluan tietää tarkalleen päivien määrän, kirjoitan päivät. Ja tässä päivämäärät ovat toisinpäin, eli ensin lopetuspäivä, puolipiste ja aloituspäivä. Ja tulokseksi 16.527.